Hei, ihan mahtavaa Jussi, että sä oot siinä. Kiva, että mä pääsen sun kanssa juttelemaan. Lämpimästi tervetuloa. Ja siis millä fiiliksillä oot täällä matkassa mukana? Mä oon ollut pari kertaa aikaisemmin näillä samoilla päivillä ja aina nämä ulkopuoliset puhujat jää mieleen ja samanlaista, että mitä Mikko Peltola tänään kertoo, niin se on ja totta kai sitten on kiva nähdä vismalaisia ja muita asiakkaita ja siinä mielessä kiva päivä. Joo, mä tuun S-ryhmän IT-osastolta. Et mun tausta oli se, että mä olin pitkään ollut parikymmentä vuotta erilaisissa ohjelmistotaloissa ottamassa järjestelmiä käyttöön ja pääsin just siinä kilpailutusvaiheessa jo mukaan, olemaan mukana siinä porukkaa, mikä selvitti, että mihin järjestelmään päädytään ja sitä kautta M2 on tullut tutuksi ja nyt 3. kertaa nyt sitten mukana näillä päivillä. Te lähditte pilottiin Tarkan kanssa ensin, niin mikä sai teidät lähteä pilottiin? Se meidän laskuvolyymit on aika suuria, että meillä käsitellään suuruusluokkaa 60 000 laskua vuodessa. Me haluttiin sitä saada sitä palautusprosenttia pienemmäksi ja saada sitä matkalaskun läpimenoaikaa nopeammaksi, hyödyntää kaikki mahdolliset välineet, mitä siinä on, niin sen takia lähtee Tarkan pilottiin. Ja kyllä meillä ihan selkeä pudotus oli siitä, että kuinka monta prosenttia laskuista jouduttiin palauttaa. Suurin hyöty meillä on kuitenkin se, että saadaan sitä palveluS:n työtä ja tarkistusta ja matkalaskun laatijan työtä vähennettyä sitä, että ei tarvitse samoihin asioihin palata useampia kertoja. Mutta sitten kun se on ihan selkeitä faktoja lukujen perusteella, että kuinka paljon se meidän palautusprosentti on tippunut, niin kyllä me oltiin hyvinkin huulipyöreinä siinä, että onko se näin iso se vaikutus siinä, kun se, että mutta kyllä se virheiden vähentäminen sitä kautta sen prosessin nopeuttaminen, se on se tärkein asia ja hyöty, mitä ratkaisusta tulee. Mä oon yllättynyt esimerkiksi siitä positiivisesti, että kuinka hyvin asiakaspalvelu pystyy niihin meidän asioihin vastaamaan. Mä oon tottunut siihen, että ei kun se on se konsultti, mikä on asiat meille implementoinut, niin hän on ainut, ketä osaa meitä auttaa. Ihana myöskin kuulla sun suusta se, että olette kokenut sen juuri niin kuin me itse se ajatellaan.